Terve! Nyt on vaan saavutettu jälleen uusi hieno luku. 1200 tuhannesta sadat tehdään. Mut joo, 1200 ja... No, tää saa kelpata spessuna, kun... Mä en tee oikeesti varsinaista spessua ennen kuin 1500. Jonkin jälkeen sitten vasta 2000-3000. Mä oletan, että mä vielä joskus saavutan 3000. Siitä enempää mä en edes oleta, että saavutan. Tuhatta on nyt se uusi tavoite. Ja... Joulukuu! Nyt on toinen päivä. Kello lähestyy 8. Ja minä kuvailen vlogia. Hieno tuo tähti tuolta alta. Tää joskus laittaisi nyt valoon päälle. Joo. Sivupolu. Mutta. Joo. Tällä hetkellä mulla on vähän ongelmia edelleen niiden osien kanssa. Tai no okei, mä tiedän, että se on tarkkaan tutkaamaan aika lähiaikoina. Lähiaikoina. Oikein ei lupas ostaa pois. Toisin sanoen, mä pystyn kohta pelaamaan pelejä, mut mä en voi kuvata niitä. Ainakaan hyvällä laadulla, joten mä luulen, että teen kuvaa. Mä voin. Justiin. Vaan mä odotan. Siihen asti, että ne hankisivat näitä ohjelmia. Mä heitän se taas tuolla valo, koska mistä näytöstä tulee. Jop, nyt tuli liian pimeällä, laitan sen näytöllä taas päälle. Joo, parturissakin pitäis käydä. Tää nyt on ihan hirveen kamalaa. Koen viikko meni, oli meni, tulee pian uudelleen. Ja... Sitten kun mä saan ne koneeseen ne osat, niin saattaa tulla vähän erilaisia videosarjoja. Jos pelaajana ei välttämättä olekaan minä. Semmonen kuulostaa. Haluaisitteko työ kattoo toisten ihmisten pelailu minun kanavalla? Hyvin satunnaisia videoita, yksi tai kaksi. Ei välttämättä. Laittakaa mielipidettä kiitosten alas. Ja ne tulisi ole pääasiassa jotain kauhupelejä, mitä he pelaisivat. Ja he enemmisiksi, koska he säikkivät hyvin. Osaavat tosiaan olla kauhuissaan pelatessaan kauhupeliä. Mut ei mulla tällä kertaa muuta. Hairahduin tästä kaikesta, mistä mun piti tehdä video, eli sit 1200. Ei 2000. Mä olen sotkenut sitä lukua nyt päässäni ihan liian monesti. Mä oon ajatellut monesti, että 2000 tilaajaa. Se on 1200. Mut joo, nähdään taas, se on moi.